Moi! Moi! Tervetuloa mun videolle ja kauniille Bel Airin tennisklubille. Me ollaan täällä Telman kanssa taas treenaamassa ja me ollaan nyt kuukauden verran täällä treenattu. Pari hommaa olisi vielä tehtävänä. Miten tämä kuukausi on tässä mennyt omasta mielestä? Tuntuu, että kehitystä on tapahtunut, en tiedä näyttääkö siltä, mutta ainakin tuntuu ja paljon on oivallettu ja pidetty hauskaa. Tosiaan meillä olisi vielä pari oppituntia tässä jäljellä ennen kuin Telma lähtee takaisin Suomeen, niin mitä jos mentäisiin laittaa nyt volleja kuntoon? Lähdetään vaan. Tehdäänkö tämmönen? Noin. Jos sun pitäisi lähteä kylmiltä ja vetää nyt volleja, mitä sulle on opetettu sillä lyhykäisyydessä? Mä ottaisin mailan vasaraotteeseen ja ajatuksena, että maila ei liiku, keho liikkuu. Näytetään jänteitä. Stop-merkkiä ikään kuin jopa voisi ajatella. Ei lyödä, vaan näytetään. Se on hyvä lähtökohta. Mä huomasin heti, että sä otat aika nyrkkimäisesti kiinni niin sanotusti tästä mailasta. Jos tämä mailan pää pääsisi nojaamaan tänne käsiin, niin sit se on myös paljon tukevampi siinä osumakohdassa. Mä en pitäisi sormia näin tiukasti nyrkissä. 3 alasormea voi olla aika kiinnikkäin, mutta peukku ja etusormi ikään kuin tukee sitä täällä vähän ylempänä. Pallo tulee tähän ja meillä on nyrkissä, niin tästä se pääsisi vielä painaa alaspäin sitä mailaa. Mutta jos meillä on sormi ikään kuin tukemassa tässä, niin sit se on tosi tiukka. Tiukastahan me tykätään. Tiukasta me tykätään. Mutta miten mä ajattelen volleyn on ikään kuin kiveltä toiselle hyppääminen, mutta samaan aikaan meillä on vaan se maila siinä edessä. Ja meidän pitää olla vaan tukevasti. Et meillä on tosi tukevasti meidän käsivarresta lihakset, että se maila ei pääse heiluun. Ja me työnnetään vaan oikealta jalalta vasemmalle jalalle. Et me ei olla myöskään ihan niin kuin rintamasuunta eteenpäin, että tästä ei voi lyödä volleita. Et tärkeää olisi aina saada käännettyä se kroppa hieman, mutta siinä on helposti seuraava virhe. Me käännetään kroppaa liikaa. Sitten kun tulee pallo, niin me joudutaan lyömään sitä, koska se on niin kaukana. Mutta tärkein volleissa on taas perusasento. Kyynärpäät täällä, koska tästä kun me lähdetään sitten lyömään volleita kämmen puolelta, niin meidän ei tarvitse kuin päästää irti ja me ollaan valmiina. Rystyssä joutuu hieman kääntää hartioita enemmän, mutta sama juttu, me ei haluta lähteä kääntyä liikaa. Me pidetään se tässä ja me koitetaan vasemmalta jalalta oikealle. Ja se, miten se maila liikkuu, on oikeastaan cross the body. Maila ei liiku tälleen eteenpäin, sitä ei työnnetä, jotta meillä pysyy hyvä yhteys maila käteen ja kroppaan. Jos me työnnetään, niin meidän käsi lähtee kurottaa ja se elää omaa elämänsä. Meillä olisi sellainen kiva alkulämmittely tähän, että amatööritasolla se kaikista vaikein asia on käyttää niitä hiton jalkoja. Et me ollaan hyviä käyttää sitä yläkroppaa, et me ollaan ehkä treenattu paljon salilla ja ollaan voimakkaita, mutta se jalkojen sellainen räjähtävyys tai sellainen aktivointi, että meillä kaikilla on sitä kapasiteettia kyllä tehdä vaikka tällä liike. Mutta se on asia, mitä me ei olla opeteltu. Se vaatii hermotusta. 3 minuutin jalkojen aktivointi, mikä kaikkien teidän mielestä todennäköisesti on ihan kuraa. Ja sen takia sitä pitää tehdäkin. Se on kuraa, mutta se kehittää. Jos sä haluat tulla paremmaksi tennispelaajaksi, sun on pakko osata nämä. Jos aikuisia aletaan pelata tennistä, niin me ei ikinä opetella näitä jalkajuttuja. Valmentajat laittavat kyllä juniorit tekemään näitä hommia, mutta aikuisilla, en mä tiedä onko se ego vai mikä, mutta tulee vastaan eikä näitä enää tehdä. Meillä on 4 liikettä, 3 minuuttia. Me tehdään 10-30 toista ikään kuin polven nostosta. Mut keskittyen silleen, että mulla on nilkka ojennettuna, jotta se jännittyy. Ja sitten mä koitan nostaa sen niin nopeasti ylös kuin mahdollista. Mun päkiä koskettaa maahan, niin mä räjäytän sen niin nopeasti sieltä ylös. 10 kertaa. Ja mä koitan pitää tämän mun tukialan tiukkana. 7, 8, 9, 10. 10. Ja sitten mä teen toiselle puolelle saman. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Meillä ei välttämättä ole niin heikot lihakset, mutta me ei osata aktivoida meidän lihaksia, joten me ei pystytä käyttämään niitä kunnolla. Me tehdään yhteensä 30 toistoa per jalka. Nyt me ollaan tehty 10 per jalka. Ja sitten kun se alkaa sujua, niin sitä voi alkaa vaan 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 ja toinen. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8,
9, 10. Just sellainen, että sä voit tamppaa sitä jalkaa sinne, niin nousee nopeammin. 7, 8, 9, 10, 1, 2, 3, 4. Tää tuntuu jo 5, nöyryyttävältä. 6, 7, 8, 9, 10. Hyvä. Sitten kaikkien rakastama X-hyppy. Mutta me ei haluta olla sellaisia nuudeliameboja. Me nyt koitetaan keskittyä siihen, että meidän polvet työntää vahvasti ulospäin. Meillä on pakaroilla hyvä pito. Ja me koitetaan hakea sellaista rytmiä, että kun mä hyppään, niin mulla olisi hieman sellainen joustava olo. Mä en oo silleen töks. Se on hirveän raskasta. Mulla on henkilökohtaisesti fiilis, että mä kerään sitä momentumia ja sit mä sieltä vaan tuun. Ja tää tuntuu mulle tosi vaivattomalta. Tää on raskasta, mut silti tässä on sellainen kiva flow. Vähän niinku tanssit. Ja tennis on tanssia. Hyvä. 3. liike on sama, mutta mä hyppään oikealla jalalla eteen, vasemmalla taakse, ikään kuin askelkyykky. Sitten mä voin siitä suoraan tehdä ristiaskeleen ja ristiaskeleen. Ja sitten mä teen näin 10 kertaa taas. Sitten näin. Koitan hakea hyvää tasapainoa. Mä pusken mun takajalalla maahan ja etujalalla päkkiä puskee myös maahan, jotta mulla on hyvä pito. Ja sit sieltä. Ja nyt me ollaan tehty vaikeimmat liikkeet, niin meillä on finisherinä. Me yhdistetään se X-hyppy sekä askelkyykky, jotta me saadaan myös koordinaatio. Ristiin, takas, eteen, takke ja keskelle. Siinä on yksi. Sitten kun toi lähtee sujuu, niin mä teen sitä putkena 10 kertaa. Ja nyt kaikki sohvaperunatkin sieltä nousee ylös ja Täällä on yksi. tekee meidän kanssa. Loistava. Ja toi riittää. Ja nyt me ollaan paljon valmiimpia tekemään sitä volleilta. Miten sitä on? Tällainen laskettelija ikään kuin fiilis, että vaikka mulla on molemmat jalat maassa, niin mä oon siellä vahvasti. Ja mä pystyn täältä ikään kuin, ei sen tarvi olla hyppy, mutta se on sellainen vahva askel. Hetkinen. Lataa, go. Olin vähän edellä. Sitten kun pallo lähtee. Jep. Yksi hyvä vielä. Uno más. Lataa. Noin. Jep. Sitten kokeillaan vasuri. Oho. Näin, se oliko se ollut vahvemmin? Joo, mut vasen käsi. Niin. Okei. Keskittyy vaan ponnistaa siellä jalalla, Joo. niin se on tärkeämpi kuin se, että ottaako kiinni edes. Noin. Pari hyvää vielä. Hyvä. Aina kun mä ponnistan silloin, niin mä saan kiinni. Kunnon ponnistus vaan. Hyvä. Maila tekee mitä tekee. Mä heitän. Jep. Jep. Missä tää käsi on? Siinä on 2 juttua. Et kun me harjoitellaan, niin me voidaan joko unohtaa se vasen käsi, jotta me oikeasti joudutaan työskentelemään sillä oikealla kädellä. Toinen on pitää niin kuin oikeastikin pidetään, eli se vasen käsi tukee sitä lyöntiä. Ja sitten osuma kohdassa se ikään kuin lähtee irti. Niin. Keskittyy vaan, että on vahva ranne. Rannekaan ei tarvitse liikkua. Ainoastaan sun jalan työntö työntää myös sen pallon. Okei. Joo. Se oli ihan tarpeeksi hyvä. Nyt mennään verkolle, niin ei tarvitse miettiä, että osuuko coachiin naamaan. Ja se tulee niinku samaan aikaan. Voidaan kokeilla ja ylikorostaa, että sun mailla on ikään kuin sä kättelisit jotain ihmistä. Että se on aika tässä niinku valmiin suorassa. Ja sit mä vaan ylikorostaen puristan sitä. Käännän vaan mun rannetta ihan vähän noin. Nyt sulla on niinku auki ne jänteet osoittamaan sinne, minne mä haluan sen pallon menemään. Jep. Oikee. Vasen. Nice. Ponnistaa. Yes. Oikee. Vasen. Hyvä. Ja nyt sä huomaat, että noihin tulee myös spinniä ihan itsestään. Okei. Toi lähti leijaamaan, mutta se tippui kenttään. Joo. Ja lisää vaan. Hyvä. 4 vielä. Yes. 3 vielä. Ja vika vielä. Oikee vasen. Oikein yrikorostaa sitä. Yes.
Vähemmän vaan ranneliikettä. Siinä tulee siinä lyöntikohdassa, tulee sieltä aivoista, että mun pitää tehdä jotain. Siksi volley on sika vaikea, kun kaikissa muissa lyönneissä me halutaankin tehdä. Ne oli ihan sika hyviä. Noin. Yes. Maila edessä ja eteenpäin vaan. Sä työnnät sen eteen. Noin. Loistavaa. Mulla on ehkä sellainen mielikuva, että mulla on ikään kuin siivet, jotka mä levitän. Kananmuna lapojen välissä, jonka yrittää rikkoa niillä lavoilla. Joo. Esimerkiksi. Tää on yksi, mitä mulle on sanottu. Sulla tossa nimittäin laski kädet tosi alas. Joo, siivet. Vasen, oikein. Yes. Ja mailaan ei tarvitse tehdä mitään. Se menee oikein, mutta ainut ero tässä kämmeneen on nyt se, että joka lyöntiin sä kurotat. Eli se osumakohta pitäisi olla lähempänä kroppaa. Ja sä lähdet kurottaa, niin siksi tulee myös se ranneliike. Tehdään yksi shadow, eli vaan niinku jep. Jep. Yes. Hyvä. Ei tarvi lyödä, mutta hyvä on. Ponnistaa ja läpi. Yes. 2 vielä. Onko meillä mikki päällä? Ja sama juttu, että meidän ei tarvi samaan aikaan kääntyä. Se on vähän hämystä, että periaatteessa meidän käsi menee, mutta kroppa pysyy. Okei. Noin. Noin. Joo. Oli paljon parempi. Break the egg. Break the egg. Yes. Nyt oli paras tähän mennessä. Maila ei liiku. Nes. Yes. Ja vielä yksi. Hyvä. 4 kämmentä. Koittaa oikein vaan asettaa sen mailan siihen keskelle sitä palloa. Huono feed. Yes. Hyvä. Ja siitä vahva ponnistus. Siihen keskittyy. Noin. Työntää. Yes. Hyvä. 2 vielä. Hyvä. Vikassa lähti ranne omaa elämään, niin otetaan pari hyvää. Toka vika oli ihan loistava. Ja noin. Hyvä. Ja 1 hyvä vielä. Match point. No. Bueno. Muy bien. Sleep like a king. Loistavaa. Se oli oikeesti hyvä. Ihan oikeesti. Oikeesti hyvä. Tuntuu oikeesti hyvältä. Hyvä. Mikä niin jäi päällimmäisen mieleen? Siinä saatiin mun mielestä tosi hyvin korjattua. Jalkalähtöistä tekemistä. Niin hyvä muistutus siitä. Loistavaa. Thank you. Thank you.